rohkea uudistuminen on sitä, että sulla on näkemys. Se ei sun tarvii edes välttämättä uudistua, sä vaan teet silti, vaikka sulla menisi hyvin. Siis tosi monet jututhan kaatuu siihen, että ei tarvii mukaan. Ja jos tekee rahasta, niin ei silloin tarvikaan. Mutta jos sulla on oikeasti näkemys, niin silloinhan sä pahdat menee siitä huolimatta, mikä se sun muu tilanne on. Oli se hyvä tai huono. Ja yleensä uudistumisia mietitään silloin vasta, kun on pakko. Mutta tosiaan rohkea uudistuminen on sitä, että et alkaa ajattelemaan niin, että niin kuin yleensä ajatellaan, että ei ihmiset halua, ei tarvi. Markkinointialalla tähän törmää aina. Vaikka ei me nyt kukaan kuruja olla, mutta silti ollaan tietävinään, kun ei haluta tehdä jotain, että mitä ihmiset haluaa. Sitten kun tulee joku kilpailija tai kenties joku uusi toimija, niin sitten yllätytään, että no miten se nyt noin hyvin pärjäs, vaikka onhan meillä nyt tässä systeemit, että miten se ihmiset nyt haluskin sitten tuommoista. Niin se on tätä tarttumista, että näkemyksen jatkuvaa kehittymistä ja muiden ottamista mukaan siihen. Persoonallisuus on suhteellisuuden tajua. Sitä voi kaikkien elämänkokemusten mitalta olla niin kuin yhdellä ihmisellä. Siitä se lähtee. Rock on!